Akkukäyttöinen Ryobin monitoimityökalu tarjoaa avun rakennustyömaalla moneen pulmaan. Erilaisilla vaihdettavilla vaihtopäillä voit hioa tai sahata puuta, muovia tai jopa metallia. Monitoimityökalun saat kaupasta aina pehmeän laukun kanssa, johon on pakattu erilaisia teriä ja pikkunippu hiomapaperia. Akku ei pakettiin automaattisesti kuulu, mutta tämäkin kone kuuluu Ryobin OnePlus-sarjaan, joten yhden laitteen akkuineen hommattuasi voit samaa akkua käyttää yli 50 eri sähkö- ja puutarhatyökaluun. Koneeseen integroidun LED-valon avulla näet tehdä tarkemmatkin hommat hyvin. Teet sitten panelointia, listoitusta tai vaikka lattian koolaushommia, on edessä usein koloamista ja loveamista putkille ja johdoille. Näihin hommiin monitoimityökalu on lyömätön. Purkuhommiin kannattaa aina pakata kalu mukaan. Esimerkiksi vanhojen karmien paksut rautanaulat sahaat monitoimityökaluun kiinnitetyllä terällä vaivattomasti poikki ja karmikin irtoaa ilman kovaa vääntöä. Erilaisilla terillä pääset hankaliinkin paikkoihin ja neliskanttisenkaan läpiviennin teko ei ole tälle laitteelle ongelma. Kulmien ja muiden tarkkojen paikkojen hionta onnistuu kätevästi koneeseen vaihdettavalla kolmion mallisella päällä, johon hiomapaperi painetaan kiinni. Kerran konetta käytettyäsi huomaat, että ilman tätä et voi enää elää.